Täällä VTV 56 ja Peksi 867 tekevät Minecraft pelailua osa 1. Tai pelaa. Tehdäänkö me nyt tällä hetkellä? Joo. Onko? Niin pitäisi osata tehdä taloudessa. Joo. Mulla on BGN, mulla on 31 olin kopleja ja 12 kopleja. Oothan yhdistänyt. 43. Tehdäänkö koplesta vai puusta? Tehdään koplesta ja puusta. Mulla on äänet sen takia niin hiljalla, koska tää sade ärsyttää. Tai sitten laitat noin voi laittaa ton Sonyn. Tai se musiikin takoni pois. Mä menen etsimään hyvän talon päältä. Sitten otan kenän. Okei. Tapo. Noniin. Mitä? Ääni kuuluu huonosti. Kyllä jäi. Mulla ottaa korviin, kun on tuo säde päällä. Mä ottaa tuon korviin. Mä en kuulemaan työ. Mulla on 2 hetkeä pidessä ja mä en muukka kuoleva tänään. Hei, missä menit? Eiköhän nyt mene jo. Mulla on äänet 2. Joo, nyt ei mene korva. Joo. Hyvä. Ja toi kuuluukin paremmin. Mulla on 2 mikki, niin että siksi kuuluu huonosti. Munkin pitäisi sitten... Kuuluu paremmin. Tällä hetkellä mä menin mun vanhoille taloille, koska mä ottaisin täältä vähän puuta. Mitä? Mikä tämä? Tämä vanha ume, mutta tätä vähän puuta. Kriepaa oman homeen. Kuitenkin, tehdäänkö niinku se lattia, tai niinku kun tehdään se niinku ne reunat siinä taloon, niin tehdään koplelle. Joo, ja sit... se. Joo, koplestonesta reunat ja sitten puusta. Puusta tehdään kokonaan se. Hei, täällä on stringi! No laitetaan sitä. Ei se niin. Mä kato mun chessi. String. Oja voi täältä ilman. Miksei sulla ole diamondeja? Käppis pölli, niin mulla muuten ois ollut arvonkenevä. Ihan sama. No suotaan siis. Mulla on tällä hetkellä 32 uuden. 30. No niin, kato. Ne kuulet veetinen. Mitä sä käytät, mitä tekstureja? Mitä? Mitä tekstureja sä käytät? En mitään. Ai niin, on default. Mä katon jokselpakkia X käyttä. Ja jo. Ikinä. Mut miksi sä käytät jokselpakkia? Eikö sais? Sittenhän sä matkit liikaa Exceliä ja oppia. No ei, mä en käytä jokselpakkia. Mä käytän Fightfulia. Ja mä en kaikki pitää aikana käydä vähän aikaa. Fightful on hyvä tekstuuripaketti. Mäkin haluun puuta. Okei, mulla on säkkipuuta. Joo, mäkin haluun kirveen. Mä menen tuonne, tai... Mä menen tekemään tonne jonkin hiekkakasan päälle ja nyt en talo täytä. Näyttää... Tehdään uudestaan tehdään joku video ja sitten tehdään jotain niinku näytelmä, miten laitetaan vaikka Optifine tai joku. Joo. No helppo. Sen avulla Optifine, niin se otetaan vaikka otatte
Excel-jobbin tekstille vaikka tai johon, jos sä haluat niinku vaaleeksi veden, vaikka teet omat tekstille, niin sit se sun vesi niinku on ne vaaleita. Mä just aina oppipainin. Kaikilla se ei toimi, ei niin Mulla se toimii. Toimiiko? Joo, mut mä en käytä mitään tekstureja just. Mä teen vetin aina jonnekin tänne hiekkaisiin. Käytetään Fightfulia. Sitä kun mä jaksan ladata Optifinein. Ei sen tarvitse Optifine. Ai eikö? Itse asiassa voisin ladata sen saman tien. Oota, se oli niin jotakin olla mitään siitä. Tää en mä vielä jaksa. Otetaan sitten kun aikaa. Mä teen vaikka tähän niin sen taloon, mä rupean tekemään. Ootapas niin. Missä tää olisi vapaata? Tuossa joku olen rakentanut tämmöset hiekkatornat. Mut mä en tajua miten se räpsinä on, se muut näkis mun skiniä, kun näkis mitä mulla täällä on kamaa. Se alkaa... Mä voin laittaa meidän alkuun meidän skinit. Mut ne voi elää vapaasti, ne voi ladata meidän skinit. Muuta menee herran. Koska jos toinen tyyppi vaikka käyttää muun skiniä tai suun, niin kyllähän siinä aina menee herran. No joo. Vaihdetaan sitten vaan skini. Mikäs kukkula tuokin tuossa on? Joo, sä TP, kun luon sen aina, niin sitten kun mä tulen tekemään. Okei. Onko sulla puuta yhtään? Mikä? On mulla 26 ja crafting table. Hei, multa loppuu. Tulee ilta. Endermani, tervepä terve. Älä tapa sä kuolla. Hei, voiko sä TP, että mulla on, me tarvii äkkiä puuta, mutta loppuu ihan nyt. Wait for it! No niin, Tuolla on 2 endermania. Jos mulla olisi Frapsin nyt tällä hetkellä, te näkisitte, missä mä tein tätä taloja millä. Niin TPtä mun luo nyt. Joo. Skeleton ampuu mua. No niin, sitten. No niin, anna puuta käymään. Okei. Hei, chesti! Tossa on craft. Miten tätä pääsee ulos? Vitu tästä. Joo. Ei! Minne mä en mun hirveän? Niin, ruvetaan nyt tekemään kattelua. Mitä sä nyt? Ei! Mä kuolen! Help me! Laitetaan vaatteita noin. Oh no, mä kuolen. Ota tämä, se on lahja. Ei. No spider tulee. Amo. Thanks. Mulla loppu puut ihan joku nyt. No, jätetään koupleella katto. Mä en hakkaa puuta. En mä mene tonne vaaralliseen pihalle. Nyt mä kuolen. Ei tule tähän. Heippa. Tähän veikö se veeti mien feitä. Veeti mien feillä. No niin. Mitä sulla oli kakamo? Sulla oli joku... Mä en tarvitse niitä, mä menen hakkaan puuta. No ota tosta nyt noin. Sä tarvitset noita aina, kun sä voit kupsattaa. No niin, on sulla... Hei. Ei puuta yhtään. Meidän pitää
saatko tehdä ovi? Älä tee siihen oveen. Mä tein tähän tehdä ovi, johonkin tähän 2 ovea vaikka. Okei. Mä menen tästä nyt. Älä et vielä mitään rupee. Hei, Oi, päijä. hyvänen aika. Creeper tuo! Creeper! No niin, nyt Spider tulee.